Olympiavoittaja maailmanmestari Iivo Niskasen kauden avausoloksella oli väkevä. Niskanen oli ylivoimainen perinteisen hiihtotavan 10 kilometrin kilpailussa. 31-vuotias suomalainen voitti toiseksi tulleen Matti Stenshagenin peräti 24 sekunnilla ja kolmanneksi sijoittuneen Martin Nyengetin 25 sekunnilla. Molemmat koronan kurittamasta Norjasta. Niskasen takana seuraavaksi paras suomalainen Markus Vuorela oli 10. Se oli ihan hyvä hiihto, että kyllä siinä yllättävän iso repsahti se ero kuitenkin näinkin nopealle kympille. Ja hiihto oli ihan vahvaa ja sillä lailla ehkä parempaa kuin odotin. Sä oot hyvä analysoimaan omaa kuntoasi, niin missä mennään? Nyt kuinka valmis oot maailmankappin alkua varten? No jos ei mitään tule, niin kyllä tämmöinen hiihto riittää ihan missäkin osassa tahansa. Isosisko Kertun avaus oli tahmeampi, niin ikään 10 kilometrin kisassa. Niskasen tavoitteena oli rento avaus ja kiristys kohti loppua. Kova loppu jäi vielä löytymättä ja sijoitus 5. Kilpailun paras oli saksalainen Katarina Hennig, joka murjoi vastustajansa. Kisan toinen, myös saksalainen Laura Kimmler, jäi 41 sekuntia. Niskasen ero kärkeen oli 48 sekuntia. Vähän on kuitenkin vielä päästy lumella hiihtäjiä tekemään kovia tehoja, että en mä halua vielä huolestua, mutta kyllä haluan tuosta tietenkin niinku mahdollisimman nopeasti niinku vauhtia parantaa, että ei sinne Rukalle ole kauan aikaa. Hiihdon maailmankap alkaa Rukalla 2 viikon kuluttua, sitä ennen muun muassa huomenna Oloksella hiihdetään vapaalla hiihtotavalla.